Kyllä ja ei oo tullut pitkä aikaa videoa taas. No, tehdään nyt video. Mun piti tehdä muuten FNAFia. Vaap! Jos tää ei lataa, niin sitten on. Onko sitten me pelataan FNAFia? No. No. Jumpscarea, koska 2 on paras. Niin. Mä vaan. On 3 jo. No. Hetken, mutta ei kannata varmaan olla seinän vieressä. Onko joitakin? Miksi kaikki tulee näin nopeasti ylös? Pelataan Grovta. Hän on ihan sama. Tänne pelaa. Joo, musta on tullut vähän noobempi. Ihan pikkasen. Hetkinen. Ai niin. Kattakaa kun noobina on. Lag. Joo. Tänään meillä oli kissat. Ehtivä. Ja sori jos tää mun ääni kuuluu. Mä koitan puhua aika hiljaa. Mulla valitettiin siitä, että mä ei kuunnella. Ihan sama. Oho. No joo, mä voin näyttää mun uuden maan. Vanha maa on kyllä tallella. Mulla oli muuten Rainbow Wingsit. Jee. Myin. Dragonia. Sitten mä myin Dragonia. Yhtä ihan saakelin hyvänä juttuun. Sitten luvattiin 90 vielä. Ei. Se kyllä pitäis häipyä. Ihan sama. Mä häivin täältä. Itse asiassa mulla on 2 uutta maata. Ja on tullut uusi ihmeellisyysten päivitys 898. Eiku, oho. Jotakin on yksi mun maista. Joo, toi sattuu varmaan kormut ihan sama. Mulla on vähän räkää. Ärsyttää. Säitettiin yhden syyn takia. Tää on aika automaa vielä. Kattokaa mitä täällä on. Ei oo hirveen hyvää. Ja miksi mä näytin sormella, koska ei näy. Jeppi, sain kaikki. No. Pistää sitten Heart Monitor väliaikaisesti tohon. Siitä voi katsoa ketä on Worldin omistaja. Noniin. Mulla on sitten 2 varastoa. Mä tykkään ite vähän tästä skinistä, niin mä voin vaikka tehdä vähän hienommin. Onko toi hattu ei kyllä saa nyt läheskään tähän. Joo, Robbins on eikä vielä enää. Lasti parit sugargeinit. No niin, tästä mä koitan saada aika hienomman, mutta tästä ei tuu mitään. Oho. Kattokaa vaikka tää laki ihan sikana. Joko nyt tää bugi aika pahasti jopa. Entä niin?
Aika hyvä bugi. Au. No, hetken mä esittelen varmaan vielä jossain videossa mun oma huoneen 5 minuuttia mennyt. Mä haluun ton ihmeen telefoni jostain syystä. Ei muuta, mä haluun tästä aina tietoa. Kautta. Ja, se onnistuu. En kyllä ite hirveä tykkää tästä. Mä varmaan näitä vähän. Hippi, eka siinä. Takaisin. Kolmas siinä. Ja 4. siinä. Joo, mulla on tässä tämmönen maakin. Kattokaa. Kyllä mun näitä riittää, jos joku haluu. Mä en tee tänne vielä mitään hirveä Edin musiikkia, koska muuten siihen menis mun kaikki korvat. Miten siihen vois mennä mun kaikki korvat, kun mulla on vaan 2 korvaa? Eiku. Molemmat. Jos mulla olisi 3, niin mä sanoisin kaikki. Ai niin mun. Sitten mä ihan sikan kämään. Mä haluaisin lisätä tähän musiikin tilalle, mutta no, laittakaa kommenteissa. Koska nekin on hetken hiessä. Ei. No. Varmaan. Jo alkaa sanokaa, jos minun pitäisi tehdä jotain muuta. On huono pelata. Okei, joo, aluksi mä olin hyvä. Mä koitan saada Rainbow. Täytyy tehdä semmosen kuin Dirto DL. Joku Dirto Rainbow. Se on hyvä. Ja mulla on kaveri, joka on aloittanut tekemään tuot. Okei, joo, se on serkku. Siellä on mun pikkuveli. Jee. Kyllä mä aika hyvin jopa edistynyt. Pitäis saada 100. Ei tuu 200. Mä saisin viikkokin. Ei muuta vois kattookin heitä. Tää on mahdollista. Hetkinen. Ja hinnat on... Onks nää kalliimpia? Ei. Mä nyt tää... Mun tunne on nyt tää... Mulla oli itsellä Ninja Mask, mutta mä taisin
jos se tähän hattuun. Tämä katoin näistä aika huonolta. Koitan saada vauva toista kerrallaan. Mulla itsellä on 2 euroa. Kolmasta pullaa. Joo, lähti sitten. Näistä videoista tulee maksimissaan 15 minuuttia koskaan. Toivottavasti mä saan 2 doonsaa. Jos te haluatte nähdä mun naaman, niin tilatkaa kanavasta. Kun mä saan 100 tilaajasta, mä voin näyttää mun naama vasta. Koska on niin nuubi. Koska tyhmät vanhemmat. Ei oo tyhmiä. Hyvät vanhemmat. Niin. No, ei oo ne. Joo, mä ehkä teen, ai niin, mun piti tehdä Minecraft-video, mutta kiitos sekin. No, tää ei vähän. Mä varmaan kyllä teen Pokemon Go-video Haxel. Joko joo, ei se on nyt varsinainen haksi, mutta se on niinku semmonen Lai GPS-haksi. Joo, täällä on ihan pikkas sugarcane, niin peittää vähän näkymään. Mä taisin ostaa ne, joo, niin mä ostin muuten ne. Ai niin, mä tein video. Jam! Mä oon huolettu. Vaikka ehkä vielä pari sukaita miestä mulla on. Tekee kiva vai? Ei tää oo mikään. No joo, moikka.